Ne sanoo mua Kaleks. Mä oon räppäri Kontulas. Mä pääsen aina parhaille klubeille ja parhaille backstageille ja parhaisiin jäämään. Myönnetään, että teoriassa kuulostaa ihan vitu hyvältä. Ja mitä mä nyt tästä? Miksi koko musiikkiteollisuus saa mun mielestä imeen mun Dick Tracy? I tell you why! Tää on siinä vastuussa. Käy koulut ja hanki pätevyys. Älä laita sitä väihteen syyksi. Liikuntajohtaja Rauramo, miltä tuntuu olla gangsta? Se tuntuu pirun hyvältä. Ei siis vittu mitä menoo, siis ku, no, on, siis mulla on backstage ja tuo kung fu patsas, mut siis ei tää nyt muuten vittu. Tää on nolla piste. Mun nimi on Kale, mä oon 38-vuotias vapaa taiteilija ja te ootte nytten mun huoneessa. This is my shit, tää on mun kämppä. Näin. Paljon täällä ei kama oo, koska tää ei oo sisustusohjelma, enkä mä oon sisustusjätkiä. Mä teen paljon räppiä. Olen putoamas mahalleen, kuisi elämän tarkoitus kamalais löytyy. Joka kämpäs juppalaitteen putkas pölystyy. Sanon vakavasti, että helppous meidän tappaa, että päätte meidän tappaa ja se on ihan varmaa. Jos et oo edellä, oot jäämässä jalkoihin. Jos et kasva nopeesti, oot joutumassa varjoihin. Vaikka kapinoiden vuoden pari vuotta sitten aika tuottaa, teet sitä kunnes kun sun kuoppa. Sekin kapina pelkkä kulutus valinta. Sano se niin, et se tajuu joka apina. Mä piirrän ja tykkään kirjoittaa, joten ajoittain nuorisotyötä ja joskus käyn myös luennoimassa noista mun musiikillisesta nuorisotyöhommista. Nyt Mons Records ehdotti, että kun mä alan tekemään uutta levyä, niin mä alan pitämään myös tätä V-logia, koska some on the shit nykypäivänä. Mä en taju tästä yhtään mitään, joten te tiedätte koko hommasta yhtä paljon kuin minäkin. Ainoa mitä me tiedetään on se, että mulle on luottotietoja. Mä omistan laptopin, jonka on maksanut Mons Records. Puhelin, jolla kuvataan, on maksanut Mons Records. Jonka jälkeen muut sälät, mitä mulla on Gladiut ja pari kirjaa. Ja tästä pisteestä pitäisi lähteä nyt vääntämään pitkä soitto Kalelle ja päästä keikoille ja palaamaan ikään kuin musiikin pariin. Että tämä matka on nyt lyhyesti kuvailtuna tässä. On varmaan tärkeää sanoa, että ne ihmiset, jotka mun menneisyyden tietää, se ei ole oleellista tässä, koska te voitte googlaa, jos haluatte, mutta sillä ei ole mitään väliä, koska tämä pointti alkaa nimenomaan nollapisteestä. Että jos se menneisyys kiinnostaa, niin Wikipedia on olemassa, Google on olemassa ja siellä on vaikka mitä Stenyx-matskuu. Mutta mä en raahaa niitä itse tähän mukaan. Mä ajattelin, että aloitetaan tää matka niin kuin katsojan kanssa siitä, missä mä nyt oon. Ja jätetään se vanha homma taakse ja laitetaan uutta tilalle. Et mä kerron nyt hieman jotain juttu itsestäni, mitä mä kelasin, että ihmiseen olisi hyvä tietää, mitä helvettiä tässä touhutaan. Mun rahatilanne on 20 euroa, jonka mun frendi Heinis tulee hakea parin tunnin päästä. Muksu tarvii safka, tossa on ihan iso kiitos lainasta. Ostas varmasti. Eli rahaa ei oo, mutta onneksi on ruokaa ja röökiä. Mulla on tänään bänditreenit, ehkä mä vähän niistä kuvailen. Ja muutenkin tää ehkä tulisi kerran viikkoon tyyliin tää V-logi. Silleen, tai mä oon ihan ulkona tästä, eli sitä tulee, kun matskuu tulee. Mutta lähdetään sitten, vaikka kerran viikossa tulisi hyvä ja sellainen napakka satsi kamaa. Ja sitten jos ei tuu hyvää tavaraa, niin mä en julkaise mitään. Mä haluan tehdä niin kuin sisältökeskeistä tavaraa niin, että tää ei ole semmonen, että mitä mä söin tänään, vaan vittu söinkö mä tänään. Tietenkin mä koitan pitää osia mun elämästä yksityisenä ja haluankin ilman muuta. Eihän kaikki mun frendit todellakaan haluun näkyä tässä. Ja mä ymmärrän niitä oikein hyvin. Omista syistään jokainen saako mun lähipiirissä sen yksityisyyden. Mutta kyllä tähän ihmisiä tulee näkymään paljon. Ja mä oon päättänyt tehdä se niin päin, että aina kun semmonen ihminen tulee tässä ruutuun näkymään, niin mä kerron sit siitä, turha mä alan taustottamaan tässä, että annetaan ajan kulua ja homman fudata eteenpäin, niin kyllä se siitä alkaa muotoaan saamaan. Yksi juttu, jos pitää laittaa tähän jotain hyvääkin, ettei kaikki nyt otan Kaurismäen pätkää, niin mulla on erittäin, erittäin hyviä frendejä. Mulla on paljon hyviä ystäviä, joista niin kuin moni ihminen olisi varmaan yhdestäkin niin hyvästä ystävästä ikionnäinen, niin mulla on jotenkin siunautunut niitä hirveästi. Ja mä pidänkin mun ystäviä varmaan mun suurimpana sellaisena voimavarana ja omaisuutena. Eli kaikki te mun frendit, jotka tsiigatte ja te tunnistatte itsenä, niin ikuinen kunnioitus ja respekti, ottaa aivan mahtavia ihania tyyppejä.
No tästä tilanteesta, eli nyt Kalle on paaluu, sille on vakinaista asuntoa, eikä osoitetta, eikä luottotietoa, eikä sillä oikein mitään muutakaan, niin nyt pitäisi tehdä levy. Ja siitähän tämä koko homma nyt on, että mä alan nyt duunaamaan, mulla on hyviä biittejä, te tuutte kuulemaan niitä tulevaisuudessa, kun mä alan tässä touhumaan sitä levyä. Hyvää räppiä nimellä Kale, mä en enää käytä nimeä Steen yks ollenkaan. Ja jos haluat kuulla Pirihuoraa, kuuntele tubesta, älä tuu keikalle, mä en oo vetämässä enää. Että tavallaan kohta alkaa olla vittu kaiken korniuden ja naurettavuuden ylärajalla, jos kohti joku 55-vuotias Steeni vetää sitä pikku Pirihuora, vittu, ei kamo. Että niinku annetaan sen olla. Check it. Yeah. Se alkaa melkein aina samalla tavalla. Huolestuneet kasvoja joka TV-kanavaa. Ne kehottaa valmistautuu vihollisen varat, joka tulee viemään kaikki luonnonvarat sekä tavarat. Ikäviä kirjeet miehille parhaassa iässä. Naiset halaa hyvästiksi veljään ja isiään. Käärii hihat jatkaa miestessä duuni. Ne on rakentamassa vallihautoja muurei. Korkein muuri pitäis pysäyttää se paha, joka aseitaan salata ja on tulos rajan takaa. Jos haluat olla vapaa, ala sekoittaa sementti, pitää valmiiksi ennen kuin rautaa alkaa sataa. Sit määrätään mukaan vanhukset ja lapset kantamaan vettä suurta muuria varten. Sitä rakennetaan päivät ja yöt heittimien valoissa. Mietitään, saadaanko se valmiiksi ajoissa. Kenelle sä sekoitat sementti? Hei kerro, kenelle sä rakennat sun temppeli? Kenelle sä sekoitat sementti? Tiedätkö, kenelle sä rakennat sun temppeli? Kenelle sä sekoitat sementti? Kerro, kenelle sä rakennat sun temppeli? Kenelle sä sekoitat sementti? Nyt suuri muuri peittää nousevan auringon, mut lisäkäsi tarvitaan, et tyhjentää vankiloit. Rikolliset sairaat, ketkä kynnelle kykenee, koska TV kertoo, tarmon aika lyhenee. Yhteisön voimin, Kansasin sormin, saadaan viimein pysty tarkka ampujan tornit. Niihin vahti maa, kenraalien mielestä kaikista kylmimmät jätkät ja tarkimmat miehet. Vieri vieres kansa muuriansa vahvistaa, luopunut aikaa sit jo sokerista ja kahvista. Kuul propaganda vihollisen mahdista, kuinka koko maa järkkyy sen marssin tahdissa. Viimein eräs päivä koko muuri valmiina, kansa sisään vankina, tarkka ampujien maalina. Luopu omista luonnonvaroista ja tavaroista ja piiput käänty sisäänpäin. Kenelle sä sekoitat sementti? He kerro, kenelle sä rakennat sun temppeli? Kenelle sä sekoitat sementti? Tiedätkö, kenelle sä rakennat sun temppeli? Kenelle sä sekoitat sementti? Kerro, kenelle sä rakennat sun temppeli? Kenelle sä sekoitat sementti? Come on, näin voi käydä koko kansakunnalle. Näin voi käydä jokaiselle kylälle. Näin voi käydä joka pariskunnalle. Näin voi käydä jopa aivan yhdelle. Näin voi käydä koko kansakunnalle. Näin voi käydä jokaiselle kylälle. Näin voi käydä joka pariskunnalle. Näin voi käydä jopa aivan yhdelle. Kale.